tässä oli. Meillä on täällä nyt todellakin tämmöinen hieno hetki, kun saamme virallisesti avata ja ottaa käyttöön nämä Kuortaneen uudet nuorisotilat. Ja tähän juhlavan hetkeen olemme saaneet puhujaksi Eurooppa kulttuuri- ja urheiluministeri Sampo Terron, jonka ministerin tehtäviin kuuluu myös nuorisoasia. Tervetuloa, arvoisa ministeri, ja tervetuloa kaikki läsnäolijat. Kuortaneen nuorisovaltuusto jätti alkusyksystä 2017 kautta aikojen ensimmäisen aloitteensa, jossa nuoret esittivät tämän kuunnan alakerran rakentamista nuorisotilaksi. Nuoret halusivat aloitteellaan edistää entisiä tiloja parempien ja sopivampien tilojen saamista. Entiset, siis vielä nykyiset tilat, ovat tuolla vanhan kunnan talon tiloissa, Väintulan tiloissa. Kunnasta päin katsottuna aloite tuli sopivaan ajankohtaan. Kunnan tuvalla oli nimittäin jo jonkin aikaa mietitty, miten voisimme parhaiten hyödyntää tätä tilaa, tätä alakerran tilaa. Yläkerta oli jo saatu yritystoimintaa täyteen sen jälkeen, kun kunta oli tämän entisen kauppakiinteistön hankkinut omistukseensa. Aloitteen jälkeen hanke lähti etenemään nopeasti. Valtuusto hyväksyi muutaman kuukauden kuluttua joulukuussa 2017 investointimäärärahan vuoden 2018 talousarvioon. Tässä nuorisotilahankkeessa nuoret ovat päässeet vaikuttamaan myös aloitteen tekemisen jälkeen. Nuoret ovat osallistuneet ja vaikuttaneet tämän nuorisotilan suunnitteluun ja rakentamiseen. Myös yleisemmin on Kuortaneella haluttu lisätä nuorten vaikuttamisen mahdollisuuksia oman asuinympäristön asioihin. Kunta on päättänyt, että kahdella nuorisovaltuuston nimenomaan jäsenellä on läsnäolo- ja puheoikeus kunnanvaltuuston kokouksessa. Lisäksi sivistyslautakunnassa nuorisovaltuuston jäsen, hänellä on mahdollisuus osallistua kaikkiin kokouksiin läsnäolo- ja puheoikeudella. Ja totta kai kaikki toimielimet voivat kuulla nuoria nuoriin liittyvissä asioissa. Hyvät ihmiset, tässä tilassa on neliöitä noin 600. Täällä on useita nuorten toivomia huoneita, tiloja, joissa voi pelata erilaisia pelejä. Ja lisäksi on oma isompi tila elokuva-iltoja tai diskoja varten. Myös mediakeskus löytyy täältä. Kuten nuorisosihteeri on mainitutkin, tilat ja toiminnot tulevat kehittymään tarpeen mukaan ajan myötä. Tämän hankkeen rakennusteknistä töistä on vastannut Rakennusmyllymäki Oy, ilmastoinnin ja rakennusautomaation on hoitanut Härmän ilmastointi ja Pelti Oy, sähköurakoitsijana on toiminut IHK Service Oy ja putkiurakoitsijana on toiminut LVI-työt J. Vainionpää. Kiitän kunnan puolesta kaikkia urakoitsijoita hyvästä työstä ja hyvästä yhteistyöstä. Samoin kiitän meidän rakennuttajaorganisaatiota, eli teknistä johtajaa ja hänen alaisiaan hyvästä työstä tässä hankkeessa. Samoin kiitokset tietysti kaikille nuorille, jotka ovat tässä hankkeessa olleet aktiivisia ja innostuneitakin toimijoita. Ensin aloitteen muodossa ja sitten myöhemmin suunnittelun ja rakentamisen aikana. Kaiken kaikkiaan Kuortaneen kunta haluaa panostaa lapsiin ja nuoriin. Kunnan investointiohjelmassa tämä on näkynyt ja tulee näkymään useina merkittävinä hankkeina. Muutamia vuosia sitten kunta teki uuden lasten päiväkodin. Tänä vuonna laajennetaan ja parannetaan lukiorakennusta.
Ja ensi vuoden keväällä aletaan rakentamaan uutta alakoulua. Tämä nuorisotilan investointi kuuluu siis näihin kunnan strategisiin investointeihin, joilla haluamme kehittää lasten ja nuorten sekä heidän perheidensä asuin- ja elinympäristöä Kuortaneen. Kiitoksia ja ministeri, olkaa hyvä. No niin, hyvät kuortanevaiset. Kunnallisten nuorisotalojen historia ulottuu 1950-luvulle, kun pääkaupunkiin alettiin perustaa nuorisokahviloita ja nuorisotaloja. Nuorisotalojen perinne kytkeytyy nuorisoseura- ja työväentaloihin, joissa nuoriso sai viettää vapaa-aikansa hyvien harrastusten parissa. Joskus nuorisokahvilat ja tilat nähtiin kuin paheen pesinä, kun nuoret saivat niissä oleskella ja viettää aikaansa ilman työ- tai harrastevelvoitetta. Mutta kyllä tiloissa harrastettiinkin, luotiin kulttuuria, varsinkin musiikkia. Nimittäin moni suomalainen musiikin huippu on nimenomaan näistä tiloista lähtöisin. Nuoret tarvitsevat tiloja myös kodin ja koulun ulkopuolella. Nuorisotalotkin säilyvät, jos nuoria riittää. Samalla lisääntyy myös muiden tilojen avautuminen nuorille, eikä sitäkään voi pitää uhkana perinteiselle nuorisotalotyölle. Se tarkoittaa myös sitä, että nuorisotalotoimintaa, sisältöjä ja keinoja pitää tietoisesti kehittää ja myös ylläpitää. Tämä hallituskausi on nuorisoasioiden osalta ollut toimeliasta aikaa. Uudistettu nuorisolaki tuli voimaan vuoden 2017 alussa. Lain tavoitteena on muun muassa edistää nuorten osallisuutta ja vaikutusmahdollisuuksia sekä kykyä ja edellytyksiä toimia yhteiskunnassa. Paikallistasoilla lain tavoite näyttää ainakin teillä täällä Kuortaneella hyvin toteutuva, kun nuoret ovat itse olleet aktiivisesti mukana aloitteen tekijöinä ja nuorisotilan suunnittelijoina. Suomi on monella tapaa nuorelle yksi maailman parhaista paikoista varattua. Paljon työtä lasten ja nuorten kanssa on tehty, paljon haasteita on kuitenkin vielä edessä. Monien harrastusten hinta on nousemassa ja noussut jo pitkään. Sen seurauksena liian moni lapsi ja nuori jättää aloittamansa harrastuksen tai keskeyttää sen liian suurten kustannusten vuoksi. Lapsia ja nuoria, joilla ei ole yhtään harrastusta, on noin 10% ikäluokasta. Käynnistin viime vuoden syyskuussa harrastamisen strategiatyön, jotta lasten ja nuorten harrastustoimintaa edistäviä toimenpiteitä voitaisiin kartoittaa mahdollisimman laajasti. Harrastamisen strategia on nyt valmis. Se on ensimmäinen askel kohti meidän yhteistä päämäärämme harrastamisen edistämiseksi. Harrastamisella voidaan tukea lasten ja nuorten yhteisöllisyyttä ja ehkäistä syrjäytymistä. Nuorten vapaa-ajasta harrastuksineen ja kavereineen on muodostunut merkittävä koulussa opittavien tietojen ja taitojen täydentäjä. Nuorisobarometrin mukaan nuoret katsovat oppineensa joitakin asioita selvästi enemmän koulun ulkopuolella kuin koulussa. Näillä lyhyillä sanoilla haluan onnitella teitä nyt uuden nuorisotilanne avautuessa. Se on kunnaltanne hieno panostus nuorten hyvinvointiin, mielekkääseen vapaa-ajan viettoon ja harrastamiseen. Ja jo näin ensisilmäyksellä näyttää myös upealta tilalta. Kiitos ja seuraavaksi leikataan ilmeisesti virallisesti avausnaula.
kertaa tervetuloa kaikille tänne nuorisotyön alaisiin minunkin puolesta. Mä oon Ossi Takala, Kuortainen nuorisovaltuuston puheenjohtaja. Mulla alkoi kolmas vuosi täällä Kuortainen Nuvassa ja mä oon todella kiitollinen, että liityin tähän. Muistan hyvin päivän, jolloin kuulin ekaa kertaa nuorisovaltuustosta. Oli perjantai ja oltiin kavereiden kanssa Kuortainen vanhoissa nuorisotiloissa, eli siis Väintuvalla. Siellä meidän entinen puheenjohtaja Elli tuli meidän luokse uusien jäsenten toivossa ja sai meidät houkuteltua liittymään. Olen täällä Nuvassa tutustunut todella moneen ihmiseen, joihin en olisi varmaan ikinä muuten tutustunut. Tästä siis kiitos Ellille. Ja tahdon myös kiittää Kuortainen kuntaa ja Ilmari Niemelää, joka mahdollisti näiden tilojen hankkimisen. Kiitos.